tuossa totesimme, tai voitto se näki, minä seurasin tuota palkintoseremoniaa. Päivi Alafrantti, Suomi, viides kilpailuheitto. Tästä se lähtee, raju veto ja rääkäisy päivimäiseen tyyliin, keihä syvässä asennossa ja lentää kauas. 67-68 ja Päivi siirtyy keihäskilpailun johtoon. Katsoo vielä käsi otsalla, että sinne se meni kauas. Pitkä heitto, kauniisti lentää ja varmasti löytyy merkki. Se tuli sellaisessa kulmassa nurmikkoon. 67-68 ja Päivi siirtyy keihäskilpailun johtoon. Hoittaa 12 sentillä. I'll be back.